No niin, hyvät kakkiaiset. Päätin sit pitkästä aikaa tehdä tämmösenkin päivityksen. Ja kyllä, mun tukka on kuin lumisateen jäljiltä. Mutta siis, ne jotka on olleet tuolla mun Discord-yhteisössä, tietänevät vähintään sen, että mun on täytynyt tässä tämän vuoden keväällä muuttaa. Koska mun nyttemmin ex-asunnoksi jääneeseen paikkaan on tulossa putkiremontti, jollaiset aina meinaa sitä, että yleensä kyseisestä talosta pitäisi evakuoitua ties kuinka pitkäksi aikaa. Mutta sitten kävikin semmonen hyvät säkä, että mun vuokranantaja löysi mulle hyvän kohteen tosi nopeasti ja vieläpä tosi läheltä. Mun ei tarvitse edes vaihtaa kaupunginosaa. Ja nytten sitten tätä filmattaessa mä oon vihdoin saanut kaiken muutettuakin tänne. Ja tässä vaiheessa edessä siis on tämän ison laatikoston purkaminen niin, että täällä mahtuu sisustamaankin. Ja se mitä mä sain ainakin tänään opituksi on se, että kun sulla on tällaisia naurettavuuksiin asti stressaavia tilanteita ilmankin, että tuo juoppo tuolla ylhäällä hölisee jotain. Siis vittu oikeesti, aina nää on tämmösiä. Et niinku keskellä päivää voi olla ihan vitun hiljasta. No nyt on toisaalta just perjantai, että se ehkä suotakoon noille. Mut just yleensä aina illalla, kun niinku luulis, että ihmiset alkais vähitellen mennä nukkumaankin tai jotain. Niin sitten noi saatanan juopot, noi vitun kiveksettömät, kimeääniset ihmislajin pahimmat saastat rupeaa aina puhumaan kovaa niin, että koko saatanan talo kuulee. No ehkä mua nyt vähän kismittää tämmöiset pikkujutut, kun tässä on ollut aikamoista säätämistä. Ehkä mä sitten ajan myötä pystyn ottamaan iisimmin, kun on kaikki sisustettu ja mulla on koneet ja vehkeet ja kaikki tämmöiset täällä. Mut siis sitä odotellessa mä oon tosiaan oppinut semmoista, että toisin kuin voisi kuvitella, niin oikeastaan mun kohdalla se vaan menee niin, että kun on tämmösiä tilanteita, joissa on ihan vitusti säätämistä, niin mitä vähemmän ihmisiä mun ympärillä on hösläämässä, kysymässä, että mitä nyt, niin oikeastaan sitä jouhevammin mä saan tällaisia asioita, kuten muuttaminen, laatikoiden purkaminen ja muuta, niin sitä nopeammin. Mitä vähemmän mulla on auttavia käsiä auttamassa, mielellään ei yhtään, niin heti kun mä saan olla tälleen yksin ja ettei mutsikaan ole tuolla edellisessä kämpässä siivoilemassa ja potentiaalisesti soittelemassa mulle, niin heti siinä vaiheessa mä pystyn ihan aikuisten oikeesti päättämään, että milloin mä pidän pepsitauon, pitämään sen motherfucking pepsitauon ja sitten sen motherfucking pepsitauon jälkeen itsenäisesti laittelemaan niitä laatikoita niin, että kappas kummaa, nyt täällä on tilaa sängyllekin. Ja siis mäkin on tämän muuton myötä joutunut vakavasti miettimään sitä, että niinku milloin ja miten mä vaikka päästän mun mutsia säätämään ja siis auttamaan asioissa. Homma vaan nyt menee silleen, että nyt kun nämä kamat on saatu tänne, niin mitä pidempiä aikoja mä saan itse nyt toimia täällä, niin mä takaan sen, että sitä nopeammin mä saan tämän uuden asunnon muutettua kodikseni. Niin se vaan menee. Siis mun viimeisin muutto ennen tätä muuttoa oli vielä semmosessa tilanteessa, missä mulla ei vaan ollut läheskään niin paljon shittiä kannettavana kuin mitä mulla nyt on. Ja tää on oikeastaan mun ensimmäinen muutto, missä mä oon joutunut palkkaamaan ihan semmosen muuttoyhtiön. Ja on niillä ihan kiva semmonen esimies, mikä on siinä niinku puhelimen päässä. Eikä mulla oo edes moitittavaa niistä muuttomiehistä, siitä kaksikosta, joka sitten hoiti tän niinku likasen työn. Mut siis siinä vaiheessa, no tämäkin on oppimiskokemus, niin siinä vaiheessa kun ne tyypit tuli siihen mun nykyiseen asuntoon, niin aika nopeasti mulle kävi selväksi, että mun on vaan parempi pysyä poissa tieltä, kun ne niin kuin omalla äidinkielellään, mikä ei edes ole englantia, niin ne niin kuin kattoo ne mun kamat, kalkuloi sitä kokonaisuutta keskenään ja sitten niin kuin ihan semmosilla aivan käsittämättömillä voimillaan tosta noin vaan niin kuin nostelee niitä laatikoita ja vie niitä sitten siihen autoon ja
Oli kyllä aika hurjaa katseltavaa, kun ne vaan niin tottuneesti vei niitä ensin vanhasta kämpästä autoon, sitten autosta uuteen kämppään. Se oli aika niinku, mä en vieläkään meinaa käsittää, että miten vitussa ne on niin saatanan voimakkaita ne tyypit. Kun mä siis tänä aamuna valmiiksi vein itse siis ton mun tietokoneen ja sitten vielä viimeisenä ton mun ekan näytön ennen kuin ne muuttomiehet tuli, niin pelkästään se juttu sai mut aivan yli rasituksen partaalle. Mut anyways, on tääkin ollut taas yksi tämmönen päivä. Ja tämä on nyt sitten mun ensimmäinen yö uudella kämpällä. Mulla tulee näköjään täälläkin olemaan omat vastineensa sen mun entisen talon ylänaapurille, joka just tuolla lailla välillä hölisee niin kuin mikäkin idiootti, pudottelee kovia esineitä, tömistelee. Just nää klassiset. Mut siis joo, ainakin aikaisemmin mä oon huomannut, että kun mä teen tämmösiä videoita, tämmösiä ihan face-to-face videoita, niin niistä tykätään kyllä aika paljon edelleen. Ehkä niissä on jotain semmoista niin kuin inhimillisyyttä. Jotain semmoista, en tiedä. Mitä niin kuin aika moni haluaakin. Ja kyllä mä myönnän. Kyllä mullakin on semmoista, että kun on joku tämmönen sisällöntuottaja, joka niin kuin omalla persoonallaan puhuu tälleen kameralle, niin kyllä sellaista on aina kiva katella. Vaikka on jo nämä tekoälyt ja ties mitä deepfakeja ja muuta shittiä. No mut joo, enköhän mä tässä jollain keinoin ota tota mikroaaltouunia esiin ja tee itselleni iltapalaa ja mene sitten nukkumaan. Ei tällei vaiheessa olevassa kämpässä vielä oikein jaksa valvoilla, varsinkaan nyt kun tää päivä on ollut tämmönen. Ja siis muutenkin, kun mulla on toi päivätoiminta ja mä haluun olla niin kuin silleen, että aamut ei ole mitenkään hektisiä, niin mä arkkisin herään aamu 6. Ja kun semmoiseen siis tottuu ja vielä tälleen 30-vuotiaana, ettei ole enää ihan siinä nuorimmasta päästä, niin en mä nykyään, mä en jaksa valvoa enää silleen. Vaikka tuossa mun Discord-yhteisössä selvästi niin kun liikennettä tuntuu olevan enemmän tuossa ilta 9 keskiyön välillä. Niin se tuntuu välillä hassulta, että mä laitan niinku viestiä silloin, kun jengi on vielä ilmeisesti töissä tai jossain, ja sitten mä oon jo tyyliin untemailla, kun jengillä alkaa keskustelut siellä. Että tällaisia havaintoja mulla vaan on ollut. Mutta eipä tässä oikeastaan nyt muuta, että mä menen nyt vielä ottamaan laatikosta esille ton mun mikroaaltouunin ja tekemään sitä iltasafkaa ja sitten painumaan pehkuihin. Pitäisikö sanoa vanhaan tapaan, että näkemisiin, kuulemisiin, säveltämisiin ja muuttamisiin. Saavutuksiasi tullaan muistamaan vielä pitkään. Saa sitten semmonen, just vitun joo taas.